Mutta nyt Pekka Rintelä lähettää näin. Takana Jussi siellä ja Peroa ja Kallio ja Aki. Ja tasainen erä. Näin lähtee Aki Ivari ensimmäisenä kaupunkkina. Lähettää Mikko Kallio. Lähtee suoraan. Lähtee lisälenkille. Siellä jäällä olijat, varokaa siellä Markku Kälviäkin, varokaa ettei mopot tule, minä varoitan teitä siellä. Nyt nähdään miten tämä lisälenkki tässä kahdekierroksen kilpailussa vaikuttaa. Mikko tulee ensimmäisenä. Ja sitten nuo Reinoksen pojat tuolla näköjään kilpailee. Mikolla on aika turvallinen johto se. Näin ollen hän kerkeää varmaan käymään. Taitaa Aki kerkiä. Sieltä tulee Mikko lisälenkiltä. Tulevat aika siellä Akia näköjään. Mikko kyllä siellä Kallio yrittää hiilottaa, mutta Aki pelaa varmaan päälle kurvit ja näin tulevat maaliin. Aki tulee ensimmäisenä. Kallion Mikko toisena, Kallio toisena, Juha Takala kolmantena ja Tero Viljasuo neljäntenä. Noin, näin on ajettu tämä erä. Jarkkonen toinen.